Aivan mahtavaa joulua! Tänään on siis jouluaatto, niin kuin varmaan kaikki tietää, koska jouluaatto onhan aika iso asia. Ensiksi mä haluaisin esitellä, että tässä mun vierellä, niin kuin näette, on vähän tommonen Candyn näköinen poni. Ja se on siis tosiaan tallille tullut uusi poni. Ja sen nimi on Karkki, ja se on aika nuori vielä. Ja me haluttiin antaa sille vähän samantyylinen lempinimi, koska Candy on Candy, eli suomennettuna Karkki, niin tää uusi poni on sitten nimeltään Karkki. Eli siis niinku Karkki ja Candy. Tallille on tullut myös joulun alla kaksi muutakin uutta hevosta, mutta niitä sit esitellään myöhemmin. Mutta mennään nyt vaan tämän videon aiheeseen. Elikkä siis nyt aamulla mun äiti kertoi mulle, että tässä on 4 pakettia, jotka liittyy hevosiin, ja siellä on jotain mulle ja Lillille. Ja mä ajattelin nyt tässä videolla esitellä ne, koska mä avaan sitten vasta myöhemmin illalla ne mun lahjat, mitkä on niinku mulle. Eli tässä on nämä hevosaiheiset lahjat. Ja mä haluaisin aloittaa avaamalla tämän paketin. Elikkäs lahjapaperien sisällä oli tällainen valkoinen pahvilaatikko, jossa oli tollaset uudet etujalkoihin menevät suojat. Olen tosi iloinen näistä, koska Lillillä ei ollutkaan mitään suojaa, tai sillä oli suojat, mutta ne oli tosi rikkinäiset jo, niin kiva, että sain uudet. Sitten seuraavaksi mä voisin ottaa tän toisen samanlaisen lahjan. Oho, nyt se tippui tänne taakse. Elikkäs mä avaan nyt tän pienimmän lahjan, ja mä haluan tietää vaan, että mitä siellä on. Ja sieltä paketista löytyi tämmöinen sininen uusi riimu Lillille. Ja nyt voitaisiin ottaa tämä paketti. Ja joo. Sieltä löytyi tämmöinen ihan superhieno pinkki satulahuopa, missä on tuolla reunoilla tuommoiset mustat nauhat ja sitten on tuollainen hopeinen kimaltava lehti. Ja nyt voitaisiin avata tämä kaikkein isoin paketti. Sieltä paketista löytyi tämmönen ihana pinkkivalkoinen loimi Lillille. Ja tässä oli nämä mun heppa-aiheiset loimet. Tai siis lahjat, ei loimet. Ja nyt mä taidan lopettaa tän videon tähän. Ja kiitti super paljon, kun katsoitte tän videon. Ja haluan vielä toivottaa teille tosi ihana ja rauhallista jouluaattoa ja joulua. Joten nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!